Oppitunti 1. Eettinen sijoittaminen epävakailla markkinoilla. Noudatatko eettisiä sijoitusstrategioita? Kyllä, noudatan eettisen sijoittamisen viitekehystä. Mikä motivoi eettistä lähestymistapaasi? Etsin arvojen ja pääoman välistä sopusointua. Käytättekö poissulkevia seuloja? Suljen pois toimialat, jotka rikkovat ydinperiaatteita. Mitä toimialoja tyypillisesti suljet pois? Tupakka, aseet ja fossiiliset polttoaineet ovat yleisiä poikkeuksia. Rajaavatko poissulkemiset sijoitusuniversumiasi liikaa? Kyllä ne voivat, minkä vuoksi tasapaino on välttämätöntä. Pidätkö mieluummin positiivisesta seulonnasta? Yhdistän usein poissulkemiset positiiviseen seulontaan. Mitä positiivinen seulonta pitää sisällään? Se valitsee yrityksiä, joilla on vahvat ympäristökäytännöt. Otatteko huomioon myös sosiaaliset kriteerit? Sosiaaliset tekijät, kuten työelämän standardit, ovat erittäin tärkeitä. Sisällytätkö analyysiisi hallinnon? Yritysjohtaminen on minulle keskeisessä asemassa päätöksenteossa. Miten mittaat hallinnon laatua? Tarkastelen hallituksen riippumattomuutta ja johdon palkkauksen läpinäkyvyyttä. Sijoitatko ESG-merkittyihin rahastoihin? Sijoitan valikoituihin ESG-rahastoihin huolellisen taustatarkistuksen jälkeen. Miten ESG-rahastojen uskottavuutta tarkistetaan? Tarkastelen menetelmiä, omistuksia ja kolmannen osapuolen tarkastuksia. Onko viherpesusta huolta? Kyllä, viherpesu on merkittävä ja kasvava huolenaihe. Miten viherpesu havaitaan rahastoissa? Vertaan ilmoitettuja tavoitteita todellisiin salkun riskipositioihin. Käytätkö vaikuttavuusinvestoimista suoraan muutokseen? Kohdistan osan sijoitussalkustani vaikuttavuussijoituksiin. Mikä määrittelee sinulle vaikuttavuusinvestoinnin? Selkeät sosiaaliset tulokset ja mitattavat mittarit määrittelevät vaikuttavuuden. Odotatko markkinatuottoa vaikuttavuusinvestoinneilta? Odotan monissa tapauksissa kilpailukykyistä tuottoa ja hyväksyn joskus kompromisseja. Miten mittaat sosiaalisia tai ympäristöllisiä vaikutuksia? Käytän keskeisiä suorituskykyindikaattoreita ja riippumattomia arviointeja. Osallistutko osakkeen omistajien aktivismiin? Toimin silloin, kun johtaminen voi vaikuttaa yrityksen toimintaan. Mitä muotoja sitoutuminen ottaa? Valtakirjaäänestys, keskustelut johdon kanssa ja päätöslauselmien jättäminen. Uskotko, että aktivismi muuttaa yritysten toimintatapoja? Se voi olla mahdollista, varsinkin jos sitä tukevat pysyvät sijoittajakoalitiot. Kannatatko divestointia strategiana? Myynti voi viestiä paheksunnasta, mutta sillä on vaihtelevia käytännön vaikutuksia. Milloin divestointi on tarkoituksenmukaista? Se on sopivaa, kun sitoutuminen epäonnistuu ja moraalinen kanta on ratkaiseva. Tasapainotatko eettiset tavoitteet luottamusvelvollisuuden kanssa? Eettisen sijoittamisen tulisi kunnioittaa luottamusvelvollisuuksia. Miten käsittelet etiikan ja tuottojen väliset ristiriidat? Punnitsen pitkän aikavälin riskejä ja epäeettisen altistumisen systeemisiä kustannuksia. Sisällytetäänkö ilmastoriski rahoitusmalleihin? Sisältää skenaarioanalyysejä ja siirtymäriskien arviointeja.
Käytättekö hiilijalanjälkimittareita sijoitussalkuissa? Seuraan hiiliintensiteettiä ja altistumista korkeapäästöisille aloille. Kuinka luotettavia hiilijalanjäljen mittarit ovat eri yrityksissä? Mittarit vaihtelevat, joten pidän parempana standardoituja ja auditoituja tiedonantoja. Suositko yrityksiä, joilla on nolla nettositoumuksia? Suosin uskottavia sitoumuksia, joissa on selkeät tavoitteet ja välitavoitteet. Miten arvioit nettonollapäästölupausten uskottavuutta? Tarkastelen kolmannen osapuolen varmennusta, lyhyen aikavälin suunnitelmia ja investointien yhdenmukaisuutta. Investoitteko suoraan vihreään teknologiaan? Sijoitan valikoidusti uusiutuvaan energiaan ja kestävään infrastruktuuriin. Ovatko uusiutuviin energialähteisiin sijoittaminen aina vähäriskisiä? Ne eivät ole, projektin toteutus ja sääntely luovat riskejä. Kiinnitättekö huomiota toimitusketjun etiikkaan? Toimitusketjun läpinäkyvyys on olennaisen tärkeää todellisen kestävyyden kannalta. Miten arvioit toimitusketjun käytäntöjä? Tarkistan auditoinnit, toimittajien toimintaohjeet ja korjaavien toimenpiteiden tiedot. Asettatko ihmisoikeudet etusijalle sijoitusvalintoja tehdessäsi? Ihmisoikeusnäkökohdat eivät ole minun näkökulmastani neuvoteltavissa. Välttääkö yrityksiä, joilla on huonot työhistorian tiedot? Vältän yrityksiä tai teen yhteistyötä niiden kanssa työvoiman väärinkäytösten ratkaisemiseksi. Otatteko huomioon paikalliset yhteisövaikutukset? Yhteisövaikutus on vastuullisen sijoittamisen keskeinen ulottuvuus. Miten vertaat lyhyen aikavälin voittoa pitkän aikavälin yhteiskunnalliseen hyötyyn? Pidän pitkän aikavälin selviytymiskykyä ja systeemistä hyvinvointia etusijalla. Hajautatko toimintaasi eri toimialoille pysyen samalla eettisenä? Hajauttaminen on edelleen tärkeää idiosynkraattisen riskin hallitsemiseksi. Käytättekö temaattisia strategioita, kuten kestävää maataloutta? Temaattiset strategiat auttavat tavoittelemaan tiettyjä ympäristöllisiä tai sosiaalisia tavoitteita. Käytätkö taloudellisia mittareita eri tavalla eettisten sijoitusten yhteydessä? Yhdistän perinteisen arvonmäärityksen kestävyyskorjattuihin riskitekijöihin. Miten käsittelet kiistanalaisia yrityksiä, joilla on potentiaalia uudistua? Usein ryhdyn toimeen ensin ja harkitsen irtautumista, jos edistyminen pysähtyy. Teitkö yhteistyötä muiden sijoittajien kanssa eettisten aloitteiden parissa? Koalitiot lisäävät vaikutusvaltaa ja jakavat due diligence-taakkaa. Otatko huomioon julkisen politiikan ja sääntelyn päätöksenteossa? Sääntelykehitys muokkaa alan pitkän aikavälin elinkelpoisuutta ja sitä on seurattava. Käytättekö valtionvelan osalta ihmisoikeuksiin perustuvia poikkeuksia? Arvioin valtion riskiä ja vältän räikeitä ihmisoikeusloukkaajia. Arvostatko yritysten läpinäkyvyyttä ja raportointia? Läpinäkyvä raportointi on sijoittamisen peruskriteeri. Miten pysyt ajan tasalla kehittyvistä ESG-standardeista? Noudatan standardien asettajia, akateemista tutkimusta ja markkinakäytäntöjä. Käytättekö luottoluokituslaitoksia ESG-pisteytykseen? Käytän niitä yhtenä lähtökohtana, en ainoana määräävänä tekijänä. Kyseenalaistatko ESG-arvioijien objektiivisuuden? Arviointimenetelmät vaihtelevat, joten niitä on tarkasteltava tarkasti. Miten varmistat, että portfoliosi pysyy ajan myötä linjassa?
Suoritan säännöllisiä arviointeja ja tasapainotan osaamistani päivitettyjen kriteerien mukaisesti. Tarjoatko eettistä sijoitusneuvontaa muille? Jaan periaatteita ja kannustan huolellisuusvelvollisuuteen määräilevien neuvojen sijaan. Otatteko malleissanne huomioon pääoman yhteiskunnalliset kustannukset? Sisällytän ulkoisvaikutukset sikäli kuin ne on mahdollista mitata. Onko eettisessä sijoittamisessa kiistanalaisia puolia? Kyllä, keskustelut vaihtelevat tehokkuudesta elitismiin ja tahattomiin seurauksiin. Miten suhtaudut kriitikoihin, jotka kutsuvat eettistä sijoittamista tulokselliseksi? Painotan mitattavissa olevia tuloksia ja kannatan jatkuvaa parantamista. Uskotko, että eettinen sijoittaminen voi ajaa systeemistä muutosta? Se voi olla mahdollista, varsinkin kun siihen yhdistetään politiikan ja kuluttajien muutokset. Säilytätkö joustavuutta eettisten kriteerien päivittämisessä? Kriteerini kehittyvät näytön, normien ja sidosryhmien panoksen myötä. Sijoitatko kehittyville markkinoille, joilla on erilaiset eettiset normit? Sijoitan varovaisesti ja painotan paikallisia standardeja ja sitoutumista. Miten mittaat eettisten sijoitusten menestystä? Menestys yhdistää taloudellisen tuoton ja todennetut sosiaaliset tai ympäristövaikutukset. Raportoitko vaikutusten tuloksista vertaisille tai asiakkaille? Tarjoan läpinäkyviä vaikutusraportteja ja dokumentoituja mittareita. Käytättekö teknologiaa vaikutusten seuraamiseen ja varmentamiseen? Lohkoketju ja satelliittidata voivat parantaa todentamista joissakin yhteyksissä. Harkitsetko hyväntekeväisyyspääomaa sijoittamisen ohella? Filantropia täydentää sijoittamista rahoittamalla ei-kaupallisia ratkaisuja. Uskotko äänestämiseen pääomalla moraalisena tekona? Kyllä, pääoman allokointi viestii mieltymyksistä ja voi kannustaa muutokseen. Aiotteko jatkaa eettisen sijoitusstrategianne hiomista? Teen niin, koska sekä etiikka että markkinat kehittyvät. Aion tarkastella omaa portfolioani ja alan soveltaa näitä eettisiä kriteerejä. Oppitunti 2. Näytöt ja läsnäolo digitaalisen elämän ja perheen kanssa vietetyn ajan tasapainottaminen. Miten tasapainotat ruutuajan ja perheen yhteisen ajan? Asetin selkeät rajat laitteiden käytölle. Millaisia rajoja sinä noudatat kotona? Meillä on laitevapaita alueita ja aikoja joka päivä. Mitkä kodin huoneet ovat laitteettomia? Ruokailutila ja makuuhuoneet ovat ruututtomia tiloja. Asetatteko aikarajoituksia sosiaaliselle medialle ja striimaukselle? Asetan päivittäiset rajoitukset ja valvon niitä sovelluksilla tarvittaessa. Miten nuo rajat lapsille esitellään? Selitän syyt rauhallisesti ja toimin samalla tavalla. Neuvotteko poikkeuksista työ- tai hätätilanteissa? Sallimme poikkeukset ennakkoilmoituksella ja molemminpuolisella kunnioituksella. Miten selviydyt työstä, joka vaatii iltaruutuaikoja? Aikataulutan keskittyneitä työjaksoja ja suojelen perheen yhteisiä tunteja. Käytättekö teknologiaa perheen rutiinien vahvistamiseen? Käytän jaettuja kalentereita ja lempeitä ajastimia siirtymiin. Miten saatte takaisin huomion perheen aterioiden aikana? Laitoimme puhelimet yhteiseen koriin ennen ruokailua. Käytättekö puhelimen ulkopuolisia rituaaleja kiintymysten luomiseen? Luemme ääneen, jaamme kohokohtia ja esitämme pohdiskelukysymyksiä.
Miten käsitellä lapsia, jotka vastustavat ruutuaikasääntöjä? Tarjoan vaihtoehtoja ja asetan johdonmukaisia seurauksia. Mitä vaihtoehtoja ehdotat näytölle? Ulkoleikkejä, lautapelejä ja luovia projekteja. Suunnitteletteko joskus teknologiavapaita perhepäiviä? Järjestämme kuukausittain vähintään yhden teknologiavapaan viikonlopun. Miten hoidat viihteen suhteen kompromisseja teini-ikäisten kanssa? Osallistun heidän sääntöjen laatimiseen ja asetan heille yhteisiä odotuksia. Parantaako neuvottelu sääntöjen noudattamista? Se edistää omistajuutta ja vähentää salaista käyttöä. Miten varmistat ruutuajan laadun määrän sijaan? Suosittelen opettavaista ja luovaa sisältöä passiivisen vierittämisen sijaan. Katsotteko digitaalista sisältöä yhdessä lasten kanssa? Yhteiskatselu mahdollistaa keskustelun ja kriittisen ajattelun mediasta. Miten sinä vastaat laitteiden houkutukseen nukkumaanmenoaikaan? Noudatamme digitaalista ulkonaliikkumiskieltoa ja käytämme yötilaominaisuuksia. Käytätkö sinivalosuodattimia unen suojaamiseen? Kyllä, ja himmennämme ruutuja nukkumaanmenoa edeltävinä tunteina. Miten itse mallinnat terveellisiä ruututottumuksia? Rajoitan omaa käyttöäni ja priorisoin läsnäoloa perheen yhteisinä hetkinä. Varaatteko jokaiselle lapselle aikaa omalla laitteella? Suunnittelen viikoittain yksilöllisiä aktiviteetteja ilman laitteita. Miten käsittelet kiireellisiä ilmoituksia ollessasi läsnä perheen kanssa? Mykistän ei-välttämättömät hälytykset ja tarkistan kiireelliset viestit huomaamattomasti. Ilmoitatko työtovereillesi saatavuudestasi suojellaksesi perheen yhteistä aikaa? Asetan odotuksia ja käytän automaattisia vastauksia tarvittaessa. Miten käsittelet syyllisyyttä väistämättömästä ruudunkäytöstä? Muotoilen sen uudelleen tarkoitukselliseksi työksi ja kompensoin sitä keskittyneellä perheen läsnäololla. Käytätkö teknologiaa perheen sisäisen yhteydenpidon vahvistamiseen? Käytämme videopuheluita kaukaisten sukulaisten kanssa ja jaamme valokuva-albumeja. Miten arvioit sovellusten sopivuutta perheille? Tarkistan sisällön, yksityisyysasetukset ja ikätasoisuuden huolellisesti. Opetatteko lapsille digitaalista lukutaitoa ja kriittistä kuluttamista? Opetan heitä kyseenalaistamaan lähteet ja ajattelemaan ennen kuin jakavat ne. Miten suojelet lapsia netin haitoilta? Otan käyttöön lapsilukon ja ylläpidän avointa keskustelua riskeistä. Keskusteletko säännöllisesti ruutuaikarajoituksista kumppanisi kanssa? Kokoonnumme kuukausittain arvioimaan sääntöjä ja mukauttamaan niitä lasten kasvaessa. Miten rajoituksia säädetään, kun koulun vaatimukset kasvavat? Annamme opiskelulle joustavuutta samalla kun säilytämme perheen perusrituaalit. Mittaatteko ruutukäytäntöjen vaikutusta perheen hyvinvointiin? Tarkkailen mielialaa, unta ja ihmissuhteiden laatua keskeisinä indikaattoreina. Miten reagoit, jos ruudut aiheuttavat konflikteja kotona? Toimin rauhallisesti sovittelijana ja palautan yhteisiin sopimuksiin viipymättä. Osallistutteko lapsia ruutuajan seurausten luomiseen? Osallisuus opettaa vastuullisuutta ja oikeudenmukaisuutta. Miten estät näyttöjä korvaamasta ulkona vietettyä aikaa? Suunnittelen päivittäisiä ulkoiluaktiviteetteja ja perheen yhteisiä kävelyretkiä. Käytätkö palkintoja kannustaaksesi laitteiden ulkopuoliseen käyttäytymiseen? Pienetkin kiitokset ja palkinnot vahvistavat myönteisiä tapoja.
Miten suojaat kumppaniasi digitaaliselta häiriötekijältä keskustelujen aikana? Olemme samaa mieltä signaaleista, joilla laitteet pysäytetään ja huomio keskitetään uudelleen. Luotko teknologisia rituaaleja erityistilaisuuksia varten? Pidämme tärkeät juhlat täysin ruuduttomina tapahtumina. Miten tasapainotat henkilökohtaisen vapaa-ajan ruutuajan ja perhevelvoitteet? Varaan henkilökohtaista ruutuaikaa silloin, kun perheen tarpeet on täytetty. Näytätkö esimerkkiä pyytämällä anteeksi ja korjaamalla virheesi? Pyydän anteeksi ja osoitan uudistettua sitoutumista perheen läsnäoloon. Miten pitää teini-ikäiset kiinnostuneina ilman jatkuvia ruutuja? Tuen heidän harrastuksiaan ja fasilitoin heidän sosiaalista toimintaansa offline-tilassa. Asettatko tavoitteita passiivisten näyttötottumusten vähentämiseksi? Asetamme pieniä tavoitteita ja juhlimme edistymistä yhdessä. Miten suojelet pieniä lapsia algoritmien luomilta sisältösilmukoilta? Pidän kuratoidusta sisällöstä ja rajoitetuista automaattisen toiston asetuksista. Vaalitteko digitaalisten perinteiden ulkopuolisia perinteitä? Perinteet, kuten sunnuntai-ateriat ja tarinankerronta, yhdistävät meitä paljon. Miten neuvottelet ruutuajasta vierailevien vieraiden kanssa? Asetamme odotukset ystävällisesti ja ehdotamme osallistavia aktiviteetteja. Arvioitko digitaalisten työkalujen uskottavuutta, joiden väitetään parantavan perhe-elämää? Tutkin arvosteluja ja tietosuojakäytäntöjä ennen uusien sovellusten käyttöönottoa. Miten vastustat sosiaalista painetta dokumentoida jokainen perheen hetki verkossa? Arvostan yksityisiä muistoja ja valitsen jakamani harkitusti. Keskusteletteko digitaalisista jalanjäljistä ja suostumuksesta vanhempien lasten kanssa? Korostamme yksityisyyttä, kunnioitusta ja pitkän aikavälin seurauksia. Miten säilyttää kärsivällisyys, kun teknologia aiheuttaa konflikteja? Pysyn rauhallisena, kuuntelen ja puutun käytökseen sen sijaan, että reagoisin laitteeseen. Kannustatko perheenjäseniä asettamaan henkilökohtaisia digitaalisia tavoitteita? Henkilökohtaiset tavoitteet luovat tervettä motivaatiota ja itsesäätelyä. Miten integroit tietoiset tauot päivittäisiin rutiineihin? Harjoittelemme lyhyitä tietoisia tarkastuksia ennen aterioita ja nukkumaanmenoa. Arvioitteko uudelleen seulontakäytäntöjä suurten elämänmuutosten aikana? Käymme sääntöjä läpi muuttojen, uusien työpaikkojen ja koulunvaihdosten yhteydessä. Miten edistät empatiaa sisarusten välisissä digitaalisissa erimielisyyksissä? Ohjaan keskusteluja, jotka keskittyvät tunteisiin ja ratkaisuihin. Käytättekö näyttöjä perheen oppimiseen ja luovaan yhteistyöhön? Luomme yhdessä soittolistoja, perheelokuvia ja yhteistyöprojekteja verkossa. Miten mittaat onnistumista ruutujen ja perheen kanssa vietetyn ajan tasapainottamisessa? Menestys näkyy vahvempina ihmissuhteina ja parantuneena hyvinvointina. Mitä kiistanalaisia kompromisseja olet kohdannut tässä tasapainottelussa? Jännitteitä syntyy, kun uran vaatimukset edellyttävät ruutuaikaa, joka vähentää perheen yhteistä aikaa. Miten priorisoit, kun velvollisuudet ovat ristiriidassa perheen rituaalien kanssa? Kommunikoin avoimesti ja neuvottelen kompromisseja, jotka kunnioittavat molempien tarpeita. Mitä viimeistä sääntöä suosittelisit perheille nyt? Suojaa perheen tärkeimmät hetket tietoisesti ja käytä näyttöjä selkeästi tarkoituksenmukaisesti. Aloitan tänä iltana perhesopimuksen ja otan mallia laitteen turvajärjestelmästä itse. Oppitunti 3. Välttämättömien keittiölaitteiden keskustelu. Minkä ruoanlaittovälineen olet kokenut välttämättömäksi?
Pidän laadukasta tehosekoitinta välttämättömänä. Miksi tehosekoitin ansaitsee tuon statuksen? Se valmistaa nopeasti sileitä soseita, kastikkeita ja keittoja. Käytätkö sitä muuhunkin kuin juomiseen? Käytän sitä pähkinävoissa, taikinan alkuruokiin ja kastikkeisiin. Säästääkö se aikaa ruoanlaitossa? Se lyhentää silppuamiseen ja manuaaliseen emulgointiin kuluvaa aikaa. Luuletko, että se korvaa muut keittiövälineet? Se täydentää muita työkaluja, ei kokonaan korvaa niitä. Onko tehokkaan tehosekoittimen omistamiseen liittyviä kiistanalaisia puolia? Kyllä, melusta, energiankulutuksesta ja kustannuksista voidaan keskustella. Oletko huolissasi ravintoaineiden häviämisestä sekoittamisen aikana? Kuitua jää, mutta jotkin haihtuvat ravintoaineet voivat muuttua lämmön vaikutuksesta. Miten hillitset ravinteiden hajoamista? Sekoitan hetken ja käytän kylmiä aineksia aina kun mahdollista. Käytätkö tehosekoitinta ruoanlaittoon ja erien kypsentämiseen? Valmistan viikoksi isoja eriä keittoja ja kastikkeita. Tukeeko tuo käytäntö terveellisiä ruokailutottumuksia? Se kannustaa johdonmukaiseen kotiruuanlaittoon ja annosten hallintaan. Tuntuuko siivoaminen työläältä? Oikein valittu malli helpottaa puhdistusta astianpesukoneen kestävien osien ansiosta. Pidätkö henkilökohtaisista tehosekoittimista yksittäisten annosten sekoittamiseen? Henkilökohtaiset laitteet ovat käteviä nopeisiin smoothieihin liikkeellä ollessa. Suositteletko tiettyä tehoaluetta monipuolisuuden vuoksi? Suosittelen keski- tai suuritehoista moottoria vaativampiin tehtäviin. Onko suurnopeuksisiin teriin liittyviä turvallisuusongelmia? Noudatan turvallisuusohjeita ja vältän moottorialustan upottamista veteen. Arvostatko joidenkin tehosekoittimien mukana tulevia murskaintyökaluja? Tamperit parantavat paksujen seosten käsittelyä pysäyttämättä moottoria. Käytätkö tehosekoitinta jälkiruokiin tai jäätelöön? Teen pakastejälkiruokia ja sorbetteja, joilla on pehmeä koostumus. Miten tehosekoitin vertautuu monitoimikoneisiin? Monitoimikoneet ovat erinomaisia pilkkomisessa ja silppuamisessa, kun taas tehosekoittimet ovat erinomaisia nesteiden käsittelyssä. Omistatko sekä tehosekoittimen että monitoimikoneen? Omistan molemmat kattaakseni laajemman valikoiman tekniikoita. Onko kotikokkien keskuudessa kiistanalaisia brändikeskusteluja? Brändiuskollisuus voi olla vahvaa ja polarisoivaa kuluttajayhteisöissä. Pidätkö hintaa luotettavana laadun mittarina? Hinta heijastelee usein rakennuskustannuksia ja takuuta, mutta tutkimus on välttämätöntä. Pidätkö mieluummin portaattomasta nopeuden säädöstä? Portaaton nopeus tarjoaa paremman hallinnan koostumukseen ja koostumukseen. Oletko käyttänyt tehosekoitinta vauvan ruoan kanssa? Valmistan vauvoille sileitä, ravinteikkaita soseita. Oletko huolissasi ristikontaminaatiosta valmistaessasi erilaisia ruokia? Pesen huolellisesti käyttökertojen välillä ja käytän erillisiä astioita tarvittaessa. Säilytätkö tehosekoitinta tiskillä vai kaapissa? Säilytän sitä tiskillä helppokäyttöisyyden ja usein toistuvan käytön vuoksi. Aiheuttaako tiskin säilytys sotkua? Tasapainotan esteettömyyden keittiön estetiikan ja säilytystarpeiden kanssa. Löytyykö varaosia helposti saatavilla? Saatavuus vaihtelee tuotemerkeittäin, joten valitsen merkkejä, joilla on hyvä tuki.
Arvostatko takuuta ja asiakaspalvelua paljon? Arvostan kestävien laitteiden pitkiä takuita ja nopeaa palvelua. Oletko kokeillut vaihtoehtoisia laitteita, jotka jäljittelevät tehosekoittimen toimintoja? Sauvasekoittimet toistavat monia tehtäviä pienemmällä säilytystilalla. Vastaavatko sauvasekoittimet teholtaan pöytämallien tehoa? Ne ovat käteviä, mutta tyypillisesti vähemmän tehokkaita tiheille seoksille. Käytätkö kylmäpuristimen sijaan mehupuristimia? Käytän mehupuristimia kirkasta mehua varten, mutta ne poistavat kuitua toisin kuin tehosekoittimet. Uskotko, että tehosekoitin vaikuttaa kulinaariseen luovuuteen? Se laajentaa tekniikkavaihtoehtoja ja kannustaa kokeilemaan reseptejä. Luottavatko ammattikeittiöiden kokit tehosekoittimiin? Monet ammattikokit käyttävät tehokkaita tehosekoittimia tasaisten tulosten saavuttamiseksi. Onko tehokkaisiin laitteisiin liittynyt ympäristöongelmia? Energiatehokkuus on tärkeää, ja valitsen malleja, joilla on vastuulliset luokitukset. Valmistatko kasvipohjaisia maitoja kotona tehosekoittimella? Valmistan manteli-, kaura- ja cashew-pähkinämaitoja itse kontrolloimalla ainesosia. Vähentääkö itse tehty tuotanto lisäaineita ja sokeria? Se mahdollistaa täydellisen hallinnan ja välttää tarpeettomia säilöntäaineita. Vaikuttavatko yhteisön reseptit ja trendit laitteiden käyttöön? Viraalireseptit usein lisäävät kiinnostusta tiettyihin kodinkoneisiin. Ovatko viraalien tehosekoittimien trendit olleet kiistanalaisia? Jotkin trendit edistävät liiallista kulutusta tai vaarallisia käytäntöjä. Miten erotat turvalliset ja riskialttiit virusreseptit? Noudatan elintarviketurvallisuusohjeita ja vältän ohjeita, jotka tuntuvat harkitsemattomilta. Pidätkö tehosekoittimen monipuolisuutta myyntivalttina oppijoille? Monipuolisuus opettaa tekniikkaa ja kannustaa usein tapahtuvaan harjoitteluun keittiössä. Suosittelisitko tehosekoitinta aloitteleville ruoanlaiton opettelijoille? Kyllä, se on arvokas työkalu perustekniikoiden yksinkertaistamiseen. Miten ehdotat oppijoille ensimmäisen mallin valintaa? Arvioi teho, kapasiteetti, puhdistus ja takuu suhteessa budjettiin. Kannustatko kokeilemaan sekä suolaisia että makeita reseptejä? Kokeilu laajentaa taitoja ja pitää ruoanlaiton kiinnostavana. Mitä hoitovinkkejä annat pitkäikäisyyden takaamiseksi? Puhdista terät välittömästi, vältä ylikuumenemista ja noudata valmistajan ohjeita. Säilytätkö kuitteja ja asiakirjoja takuuvaatimuksia varten? Säilytän dokumentaatiota ja rekisteröin laitteet tarvittaessa. Onko olemassa lisävarusteita, jotka lisäävät tehosekoittimen käyttökelpoisuutta? Lisäpurkit, kannet ja avaustyökalut parantavat joustavuutta. Miten tasapainotat laitteiden keräämisen minimalistisen keittiön kanssa? Pidän monitoimityökaluja ja laatua määrän sijaan tärkeänä. Luuletko, että tehosekoitin voi muuttaa kodin ruokailutottumuksia? Se voi tehdä kotiruuanlaitosta helpompaa ja nautinnollisempaa. Suositteletko koskaan vaihtoehtoisia lähestymistapoja tehosekoittimia vastustaville? Ehdotan manuaalisia tekniikoita ja muita laitteita yksilöllisten arvojen perusteella. Minkä viimeisen argumentin antaisit tehosekoittimen välttämättömyydelle? Sen kyky säästää aikaa, parantaa ravitsemusta ja inspiroida luovuutta tekee siitä välttämättömän monille.
Harkitsen laadukkaan tehosekoittimen ostamista sekä käytännönläheiseen ruoanlaittoon että kulinaarisiin seikkailuihin.